Marraskuun tilastossa työttömien työnhakijoiden määrä väheni enää vajaalla 1 000 henkilöllä. Tämä vähennys kohdistui käytännössä täysin naisiin, sillä miesten työttömyys lisääntyi jo noin 3 000 henkilöllä. Ammattiryhmittäin tarkasteltuna erityisesti naisvaltaiset palvelu- ja myyntityö sekä asiantuntijatehtävissä työttömyys väheni. Alueittain sen sijaan 4 alueella työttömien määrä lisääntyi, eli Pirkanmaalla, Satakunnassa, Pohjois-Pohjanmaalla ja Etelä-Savossa. Muilla alueilla kuitenkin työttömyys edelleen väheni, eniten Kainuussa, Hämeessä ja Lapissa. Samaan aikaan avoimia työpaikkoja tuli kuitenkin marraskuussa edelleen huomattavasti lisää edelliseen vuoteen verrattuna. Ja kaiken kaikkiaan marraskuussa avoimia työpaikkoja oli yhteensä yli 110 000.